Myös Copilotista löytyy tällainen audiomahdollisuus, eli tehdä tämmöisiä podcasteja. Sun pitää kirjautua työnantajan Copilottiin, tarjoamaan Copilottiin. Toki riippuen nyt sitten, minkälainen lisenssi työpaikalla on, niin sieltä sitten löytyy tämmöinen kuin muistikirjat, jolloin voit tuoda tänne oman tiedostosi, esimerkiksi PowerPointin tai Wordin tai PDFn, ja sitten voit keskustella siitä materiaalista. Tänne on tämmöinen nouda äänimuotoinen yleiskatsaus, jolla pystyy sitten määrittelemään, että onko tämä audio yhden selostajan vai kaksi puhujaa, sitten kaksi selostajaa, jotka keskustelee siitä. Puheäänen pystyy valitsemaan, tyylin, onko se ammattimainen, rento, kesto, onko se lyhyempi, keskipitkä, pidempi, ja sitten voi antaa taas ohjeistusta ja luoda äänen. Mutta tällä hetkellä valitettavasti tämä toimii vain englanninkielisillä materiaaleilla, eli suomeksi se ei vielä toimi. Toivottavasti se tässä piakkoin tulee. Mutta toki sitten voi kysyä näistä materiaaleista ja keskustella. Ja täältähän löytyy myös tämä mikrofoni, eli voi myös sitten sanella tekstiä tänne. Ja sitten tietenkin ruudunlukijalla pystyy myös kuuntelemaan näitä vastauksia. Eli Copilottiin on tulossa tällaiset audioyhteenvedot myöskin.